Tervehdys, rakkaat katsojat. Tänään on 5. päivä ilta ja huomenna olisi linnanjuhlat tuolla Tampereella. Ja Sauli, jos katsot tätä videoa, niin mun täytyy sulle nyt ilmoittaa, että mä en valitettavasti pääse nyt linnanjuhliin, että mun rippipuku oli pesulassa mennyt vähän huonoksi, että se oli liian pieni, että se ei mahu mulle. Eli tänä vuonna mä en nyt pääse, että ilman rippipuku mä en sinne lähde näissä varusteissa ainakaan, että ensi vuonna tullaan, että lähettelee uutta kutsua ensi vuonna, niin sitten taas tuu, jos ei mitään muita esteitä. Ja katsotaan, jos mä saan sen rippipuvun korjattua, niin palataan asiaan. Terveisiä vaan.